Hyvät naiset ja herrat, oikein hyvää lauantai-päivää teille kaikille. Ja minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Helsinkiin tänne valtakunnallisille sovittelupäiville, jonka ovat yhdessä järjestäneet Suomen sovittelun tuki ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Lämpimästi tervetuloa tänne meidän kotikaupunkiimme. Teitä on ennennäkemättömän paljon, mistä olen tietysti erittäin iloinen ja vaikuttunut. Ja ehkä se kertoo siitä, oma yllätykseni, kuinka paljon täällä on osallistuja siitä, että vaikka itse jonkin verran tiedän sovittelusta, niin päättäjät eivät riittävästi vielä tunne sovittelutoimintaa. Ja varmaan sama haaste meillä on koko suomalaisen yleisön, suomalaisten keskuudessa. Mutta uskon, että tällä porukalla, joka tänne on kokoontunut, tämä sovittelutoimintakin tulee paljon paremmin tunnetuksi. Ja ennen kaikkea sen vaikuttavuus ja teho. Aloitan pienellä tositarinalla. Muutama nuori sai erikoisen päähänpiston. He menivät läheiselle hautausmaalle, jossa he kaatoivat hautakiviä ja sotkivat paikkoja. Näky ei ollut kaunis, ja omaisten huolella hoitamia vainajien hautapaikkoja piti korjata ilkivallan jäljiltä. Vainajien omaisille koitui taloudellista vahinkoa, ja heille tuli paha mieli. Tekijät jäivät kiinni. Juttu ei kuitenkaan puitu oikeudessa, vaan asia hoidettiin sovittelulla. Pojat tapasivat vanhan lesken, jonka miehen hautapaikkaa he olivat tärvelleet. Leski kertoi, että hän oli elänyt miehensä kanssa 50 vuotta ja hänellä oli tärkeää käydä haudalla muistelemassa miestään. Pojat näkivät, kuinka surulliseksi he olivat tehneet iäkkään naisen. He olivat aidosti pahoillaan ja katoivat tekoaan. Pojat pyysivät anteeksi ja korjasivat aiheuttamansa taloudelliset vahingot. Leski sai korvausta ja hänellä oli myös tärkeää, että hänelle esitettiin henkilökohtaisesti aito anteeksi pyyntö. Tutkimusten mukaan sovittelu ehkäisee ennalta uusintarikollisuutta etenkin nuorten tekijöiden kohdalla. Alkava rikoskierre voidaan tehokkaasti katkaista. Sovittelussa ei ratkaista mahdollista rikosoikeudellista syyllisyyttä eikä siihen oteta kantaa. Sovittelun ydin on osapuolten tasapuolinen kohtaaminen. Molemmat osapuolet saavat kertoa näkemyksensä ja kuulla toisiaan. Mielestäni tässä on keskeinen ja tärkeä ydin. Parhaimmillaan sovittelukeskustelu lisää osapuolten empatiaa toisiaan kohtaan ja lisää tekijän valmiutta kantaa vastuuta. Sovittelun edellytyksenä on, että kaikki osapuolet suostuvat sovitteluun vapaaehtoisesti. Sovittelussa ei ole pakko päästä sovintoon tai sopimukseen. Osapuolet tuottavat päätökset ja sovittelijat kunnioittavat niitä. On silti tehty mielenkiintoisia havaintoja. Asianomistajalla on suurempi todennäköisyys saada sovittelun kautta taloudellista korvausta kärsimistään vahingoista kuin oikeuden kautta. Me ihmiset olemme mielenkiintoisia psykologisia olentoja. Helsingissä sovittelua on tehty 30 vuotta. Helsingissä sovittelutyötä tekee 120 vapaaehtoista sovittelijaa ja heillä on tukena oma järjestö Helsingin sovittelijat ry ja Helsingin kaupungin sovitteluohjaajat. Kaupunki tarjoaa sovittelijoille ja sovittelijoiksi haluaville koulutusta sekä tiloja, joissa sovittelijoiden osapuolet kohtaavat. Kaupunki pyrkii rekrytoimaan sovittelijat eri taustoilta siten, että he edustaisivat kaupunkilaisia mahdollisimman laajasti. Juristien ja sosiaalisen työn ammattilaiset ovat kuitenkin hieman yliedustettuina edelleen. Helsingissä käynnistyi viime vuonna 1352 rikos- ja riitatapausten sovittelua ja sopimukseen päädyttiin yli 80% tapauksista. Me Helsingissä uskomme sovittelun voimaan. Erityisesti nuorten kohdalla katsomme, että sovittelulla on kasvatuksellinen ja sosiaalinen tehtävä. Tästä syystä kaikki alle 18-vuotiaiden rikokset Helsingissä, joissa Helsingin kaupunki on asianomistajana, ohjataan ensisijaisesti sovitteluun. Aiempaa rikostaustaa katsomatta. Haluamme välttää rangaistuskäytäntöä. Mieluummin annamme lapselle tai nuorelle uuden mahdollisuuden löytää myönteinen muutos elämässään. Erityisesti nuorten kohdalla vahingon korvaaminen työllä on paras ratkaisu. Jos nuori on tehnyt ilkivaltaa koulussa, hän pääsee liian helpolla, jos vanhemmat maksavat vain vahingot. Työkorvaus konkretisoi nuorelle vastuun vahingon aiheuttamisesta. Pyrimme siihen, että työ liittyy konkreettisesti korvattavaan asiaan ja että työ tehdään suoraan asianomistajalle. Raha ei siirretä osapuolelta toiselle. Korvattava euromääräinen summa kirjataan kuitenkin sopimukseen,
jotta sopimus voidaan tarvittaessa vahvistaa ja saattaa perintään. Työtehtävien tulee tietenkin olla sopivia nuorille. Ne eivät saa vaatia erityistä osaamista tai olla vaarallisia, ja työstä on voitava oppia jotain uutta. Työt saavat olla sen sijaan haasteellisia, ja ne voivat myös vaatia fyysistä voimaa ja ajatustyötä. Ja lopuksi nuori saa työtodistuksen tehdystä työstä. Tästä syystä sovittelusta voi itse asiassa olla erittäin paljon myös hyötyä. Kuulin tapauksesta, jossa nuori, joka oli ollut eräässä työpisteessä sovittelemassa tekojaan työkorvauksella, kunnostautui ahkeruudellaan niin, että myöhemmin sai sieltä kesätyöpaikan. Viime viikolla Helsingin kaupunginvaltuusto päätti uudesta kaupunkistrategiasta. Helsingillä on hyvin kunnianhimoinen tavoite tulla maailman toimivimmaksi kaupungiksi. Kaupungin strategisena tavoitteena on tehdä jatkuvasti kaikki hieman paremmin kuin ennen. Yksi asia on ensimmäistä kertaa nostettu kaupungin strategiassa erittäin keskeiseksi. Puhumme sosiaalisesta koheesiosta. Vain sitä kautta voimme saada kestävän ja jatkuvasti myös kasvavan kaupungin. Tämä tavoite syrjäytymisen estämisestä ja eriarvoisuuden torjumisesta on todella keskeinen osa Helsingin visiota. Visiota siitä, minkälainen kaupunki voi olla toimiva. Ei siis ainoastaan elinkeinopoliittisesti toimiva tai asuntoja tai työpaikkoja tarjoava. Helsinki käynnistää laajan ja kokonaisvaltaisen hankkeen systeemisten ratkaisujen löytämiseksi nuorten syrjäytymishaasteeseen. Ja ainakin itse näen, että sovittelu on tässä aika keskeinen osa, kun lähdemme tätä hanketta suunnittelemaan. Projektin aikana selvitetään erityisesti ylisukupolvista syrjäytymistä ja sen pohjalla, että otetaan keinoja käyttöön syrjäytymisen ja myös syrjäyttämisen katkaisemiseen. Myös sovittelussa teemme jatkuvaa kehitystyötä. Tässä pari esimerkkiä. Mainitsin, että kaupunki suosii sovittelua silloin, kun kaupunki on asianomistajana ja tekijä on alle 18-vuotias. Lähtökohta on, että nuori tekijä korvaa vahingon siinä, missä vahinkoa on aiheutettu. Tämä ei kuitenkaan aina ole mahdollista. Siksi Helsingin sovittelutoimisto on luonut oman työkorvauspankin. Jos nuori on aiheuttanut vahinkoa omassa koulussaan, mutta siellä ei voida järjestää työtä, työkorvauspankista voidaan etsiä toinen työkohde muualla kaupungin organisaatiossa. Helsingin sovittelutoimisto on pilotoinut maaliskuusta lähtien Asemanlapset ry:n kehittämää katusovittelumenetelmää alaikäisille. Noin 60 alaikäisen rikos- tai riita-asiassa on soviteltu siten, että sovittelijaparina on ollut sovittelutoimiston vapaaehtoinen ja katusovittelun ammattikasvattaja. Näin nuorisotyön tarjoama tuki voidaan hyödyntää myös sovitteluprosessissa. Niin tekijät, uhrit kuin heidän perheensäkin voivat saada tukea katusovittelijoilta myös sovittelun jälkeen. Syrjäytymisen katkaisemisessa sovittelu on erityisesti nuorten rikollisten kohdalla tärkeä keino. Tutkimusten mukaan sovittelu vähentää uusintarikollisuutta ja syrjäytymistä, edistää osallisuutta ja parantaa kaikin tavoin yhteiskuntarauhaa. Pääkaupunkina meillä on syntynyt paljon kokemusta sovittelusta. Olemme koko vuoden ajan keränneet nuorten sovittelusta ja lähisuhdeväkivaltasovittelusta vaikuttavuuden arviointia. Tämä työprosessi on mallinnettavissa muuallekin Suomeen. Kerromme tästä mielellämme lisää. Tässä seminaarissa meillä on esillä materiaalia vaikuttavuuden arviosta ja voitte vapaasti tutustua siihen. Hyvät naiset ja herrat, Helsinki haluaa olla myös vaikuttavien kohtaamisten kaupunki. Toivon, että voitte osallistua myös seminaarin illanviettoon ja siellä kaupunki tarjoaa myös kuohuviinit teille. Kiitokseksi arvokkaasta työstänne. Ja toivon, että myös tästä kohtaamisesta tulee vaikuttava. Tervetuloa.